tällä jaksossa. Enää on edes muista, missä se on se player, kun taittiin mennä jo ohi. Tästä se piti mennä. Sieltä löytyy hieno mies, hienon kapeen kanssa. Ostetaan pois. Semmoinen. Sieltä. Ei kyllä mulla varaa. Näin. Monen. Kiitos vaan. Näin. Kaunis, kaunis, kaunis. No niin, pitää esitellä hieman hienoja ihmisiä, ketä täällä on. No niin, siinä on joku Damage Slayer jälleen, en tiedä, mutta kiva, että tulit käymään. Sitten on Okkutillisti. Okkultistiks, näinkö se sanottas? Hieno mies, player moderaattori. Ihan asiallinen tuntuu olevan. Ei mitään, hyvä okku. Sitten on typeet Zeroli, hän on tutustujana joskus viime viikolla. Ihan hyvältä tyypillä vaikuttaa. Sitten on Grunts-hakkere, eli kauankohan sekin ollut mun kaveri, varmaan joku, no sen minkä mä oon pelannut. En muista kauan mä oon pelannut, mutta
Ainahan mä tän on tiennyt. Hieno mies. Sitten siinä on yksikin on tuntenut niin kauan muistaakseni, kun on pelannut. Sen muusta. Nyt voisi ottaa aurinkoita riparuutuun. Ei tämä nyt onnistu. No, hyvältä tuntuu. Hei ihmiset, hieno kappale. Jees, mutta kiitoksia katselusta ja thank you for all who you are watching. Bye.